isänpäivä Timantin kovaa koitoksen, jossa Eronen ja Virta ottavat mittaa Erosesta ja Virrasta. Kyseessä siis isin ja poikien välinen taisto, jossa todella selviää, paraneeko pojasta polvi vai olisiko oppirahoja kuitenkin vielä maksettavana. Virta ottaa kiekon ja tulee maalin takaa. Virta tulee karvaamaan. Virta heittää kuitenkin pojalle tylysti längit. Nyt on Virta yksi läpi yläkulmaan, laittaa Virta kaunis suoritus, todella kaunis, kylmän viileä rannelaukaus yläkulmaan, isät näyttää hauista ja 1-0 taululle. Siinä näyttää vielä Jore Karhu hienoa urheiluhenkeä ottelun erotuomarina. Täysin puolueettomasti käy vaan onnittelemassa hienosta suorituksesta. Nyt lähtee Eronen haastamaan Erosta, Eronen tulee maali takaa, Eronen heittää luukulle ja mitä nyt tapahtuu? Oikein ehdotaadoin hörppii kiekon etukulmasta sisään. Tolpan juuresta menee kiekko pussiin ja niin vain on. Peli tasan. Pojat lyövät yhteen. Eronen tasoittajana, vaikka hillomukkia vähän matkassa olikin. Nyt on kiekko isien kontrollissa. Erosen loistaa pystysyöttö Virralla. Virta tulee yksi läpi. Virta. Ja nyt on mailassa pakko olla joku valuvika. Mikään muu ei selitä sitä, että Virta heittää avopaikasta yli. Nyt on pojilla puolestaan paikka iskeä. Eronen tuo kiekon alueelle. Hyvää syöttöä maalille. Sinne tulee Virta, mutta Virta ei saa kiekkoa nousemaan. Tätä kikkaa ilmeisesti takapihalla sitten koskaan isätonin kanssa katsottu läpi. Nyt lähtee isät jälleen tulemaan. Virtaa pistää pojat solmuun, kiekko maalle. Siitä vielä Eroselle paikkaa. Nyt kiekko karkaa ikävästi keskialueelle ja Eronen on läpi. Erosella on paikka ratkaista. Vielä lähtee kuitenkin Eronen polkemaan mukaan. Hän miettii, että heittääkö virveliä pojan kainalla, mutta tietää, että siimaa ei riitä millään. Kylläpä kestää kauan tämä pari metrin läpi jo, mutta Eronen liukuu kohti maalia päättäväisesti. Maalivahti polkee taaksepäin, potkii hädissä, niin muri johtoo irti seinästä. Mitä tekee maalivahti? Eronen antaa pahaa katsetta. Maalivahti lähtee jäihin. Nyt on Rausalla paikka niitä tämä peli. Eronen ja aivan yläpesään kaksi. Pojat voittaa. Irlantaa soimaa sauna päälle ja siitä torin kautta isänpäivä kaffelle.